No niin, auto pakattu ja nyt lähdetään Tani. Tuota vuonon reunan elämän tuonne päin. Sillä on pieniä kyliä sun muuta. Ei oo ihan tarkkaa tietoa mitä sillä on, mutta lähdetään katselemaan vaan. Ja auto on kyllä saanut aika hienon panssarin tähän kylkeen. Että... Tää on ihan tämmöstä kovaa. Ei ne lähde aivan kivikovaa tän. Toinen kylki on hyvin sulanut, kun on vähän aurinko paistanut ja silleen tää on ihan sulanut tää kylki. On se vaan reissussa rähjentyneen näköinen auto. Mutta näin. Otan toki. Kirpeitä vaan. No, kyllä ne menee. Tuo on hyvä. Minä vähän tommonen Van Life Volkkari Glenbus henkeen sopiva karkki muutenkin. No, totta. Löydettiin joku hyvä tämmönen valtatie, mitä pitkin matkata tuota, niin päätettiinpähän sitten, että lähdetään ihmettelemään, mitä täällä on. Löydettiin kunnon office reitti. Ihan siisti kyllä. On, tää on joku... Musta on hyvä riim, että löydettiin hieno tie, en tiedä minne se vie. Meidän tää vei tämmöseen sen... paikkaan. Lähdetään alaan se vei. Olikohan tää joku museotie? Maisemaretti. En tiedä mihin tää ois mennyt, mutta menis niin hurjan näköiseksi, jos ei tuolla ois päässyt kääntymään, niin ois kyllä aika kuumottava pakitella alaspäin. Kieltämättä joo. Kyllä aika hullun näköinen meistä. Tänne ei mennä millään styroksiboksin asunto-autolle. Hei, tosiaan. Norjassa on hyvää tietä. On kyllä. Näin selvitti. Pieni annos seikkailua taas saapui. Kyllä. Thank you.
sold all the hammers, buried all the fathers who stole this land with their righteous hands. Divided all the brothers, century after other, it's their destiny is bound in their blood. And this is left from what they were fighting for. Broken rifles and the holes from the cannonball. All the sins of man can barely stand the light, the light, the light, the light. They called upon their swords and fell into the night, the night, the night. Tie vie ja sillä, mutta eiköhän me selvitä. Eiköhän me. Tää ei kai ihan tasaisin mahdollinen oo, mutta tuota näin, niin se vaan lisää tunnelma. Mukavasti soljuu. Mitähän pitkä tää tiekin on säilyttänyt? Ooh, katsotaan säkkiä. Olisi muutaman kilometrin. Ai. Vähän ekosiasta. Tuli äsken vasta tommonen joku T6 T5 porterin peräkärryn kanssa, missä oli kelkka kyvissä. Eiköhän myö pereitä kanssa, jos sekin pärjäsi tiellä. Aika pitkä matki. Vielä. Joo, vielä. Siinästä. Hyvin meni. Must have drove and tapped his fingers on the roof. There was no place in the Quackerland that we couldn't go. Enough fuel injected, all-wheel drive, new folks in passing crow. Then we set a trap, Bobby answered a fear. A clear bus, a synchro bus. Waiting until climbing over copies, bouncing through the Tongas, flying through the felt. There was nothing that could stop us. No place in the Quackerland that we couldn't go. Enough fuel injected, all-wheel drive, new folks in passing crow. Saavuttiin aika taas taivalliseen paikkaan. Vielä aika sumuista, mutta vähän noita huippuja tuolta näkyy kyllä. Aika makeeta. Onko tää mestari? Täällä vaan asuu jotain jengiä. Varmaan joo. Täällä on jotain leiri. Se hevonenkin näyttäis olevan kyllä. Aika siisti. Tuo meri on ihan tajuttomaa.
tätä jäätä ja loskaa vähän nyt kertyy tähän autoon, niin on semmoinen tilanne, että kaasuvaeri jälleen kerran vähän niihkeesti palauttaa. Näytähän tätä taideteosta, miten tää... Mä justiin sanoin sulle, että on renkaajallet on liukkaat. Niin on, kyllä mä huomasin, kun mä pysyn. Oi vittu. Niin, tosiaan tässä on ihan mielenkiintoinen, kuinka tänne on jäätänyt tota, niin tämmönen... No niinku diffuusorin ilmaohjaa. Tää on vähän tota niin... Tässä vähän liikennettä mä enää olla, mutta tuota... Me päästään tohon vähän silleen... Ei vittu, on tää kyllä pikkusen kuumottava paikka tää. Joku pieni sivuutin tässä on turvallista mennä tuohon. Ei jumalauta. Tässä on aika paljon liikennettä. Tää on meidän mennäkin vähän turvallisempaan paikkaan. En mä tässä kyllä rupea tekemään. Täällä on niin saatanasti liikennettä. Elikkä, yritys 2. Joo, tää on sama tietty, mutta tässä on vähän leveämpi tää vesistä, missä pystyy olemaan. Joo. Vähän päämässä on vähemmän tilaa tällä kertaa. Oho, täältähän näkyy. Mikä vittu? Onhan kamera. Ah, roikkuu tommonen ihan jäätävä köntti täältä. Kai sinä kaasua? On ihan täysin. Se muuten suhisema kaasu. Tässä laittaa autoa hetkeksi. Niin kun toi, kun se kastuu, se putoisi, kun mä vedin lipaat, niin... Tuotellaan aluksi tommonen turha riippakivi tuolta pois. Suotaan perästä vielä tuo. Ei oo paljon onneksi jäätä, mutta saa ihan pikkusen jäätä vaan tuon kaasuväri ympärillä. Tuolla noin. Se lähtee tuholla hyvin. Tää on ihan turha paino täällä, niin otetaan toi tosta pois. Tää toho on kyllä niinku aivan ehdottoman hyvä tähän vuoden aikaan varsinkin. Ja varmaan kyllä ihan kesälläkin, että jos tarvitaan pultteja alusta. Tämmönen köntti tuossa käsijarruvaijerissa. Ihmekö se olikin vähän tuota näin. Niin... Toivon vaan vähän nihkeä, mutta... Mm. Kyllä, nyt palauttaa tässä. Se on hyvä. Aivan ehdoton, varsinkin jos tämmöisellä tölkillä lähtee, niin varmaan ihan sua millä vehkillä, niin kyllä tää on hyvä. Hittu, kun tää... Sä katon, mikä näköinen tää auto on, niin on tää pohjastakin ihan järkyttävän näköinen. Hätiskata lähtee näin sulamaan tästä näin. Tässä on nyt kelit aika niinku kohillaan. Tässä on semmonen 10 kilsaa tohon meidän tota, niin, yöpaikalle, missä me ollaan yötä. Semmonen levähysalue. Katsottiin kartassa, nyt tulee ihan asiallisen näköinen. Mutta tota, niin keli on kyllä siis aivan tappokeli taas tästä. Täällä jengi vetää noilla isolla kuorma-autolla ja täysperävalon rekoilla ja linja-autolla. Ei ihan mitään ongelmaa. Meikä on tietysti ihan kuseessa täällä. Rupee kyllä aika hooseks menee tää keli. Hyi saakeli, kun nää mitään. Pyyhketkin on ihan paskat tottakai. Tai nuo kerää siis jäätä aivan älyttömästi. Paljon matkaa vielä? 8 kilsaa. Kyllä meisi 8 kilsaa vielä tapella tässä kelissä. Nyt pistetään leiri pystyy ja ollaan siinä yötä. On tää kyllä näisiä takatukke tän paikallisia hulluja. Tulee taas joku helkkari iso rekka auton vastuun tästä. Onko niinku haukkas tonne ojaan vielä? Tuli tämmösen... Mikä tää tämmösen sataman tämmösen aallonmurteen kärkeen, niin
ainakin niinku kartan mukaan tässä on aika ultimaattiset maisemat, mutta nyt ei tietenkään näe mitään kuin niin jäätävä keli. Tossa niinku, kun alkaa satelliitilla katsomaan, niin tässä ollaan tuommoista hienoa vuorta sun muuta ja ehkä avomerellekin hyvällä kelillä nähdä tuota, mutta vähän kyllä on skeptisenä mielellä. Joo. Mutta. Ei se mitään. Autossa on mukava istuskella, kun on lämpöä. Ja käytiin ostaa vähän norjalaista ihan saatanan kallista kaljaa tuosta vielä. Ja meillä on hyvät ruuat vielä illaksi. Tässä ollessa. Kyllä. Ehkä se tuosta vähän hellittää tuo keliin. Me on ollut tämmösiä pieniä parinkymmenen minuutin puuskia ollut tää sää koko ajan. Vähän tuossa tommonen joku satamarakennus antaa pientä suojaa meille. Me ei kyllä anna yhtään itse asiassa tällä hetkellä. Kyllä nää aika antarktiset olosuhteet. Ei siis, tää on silti jostain syystä tosi hieno, että vaikka täällä on ihan perkeleen kylmä ja tuoltakin taas joku hirveä lumimyräkkä rintama tulossa, niin ei siis, tää on vaan tosi hienoa. Jotenkin se tieto, että pihalla on perkeleen kylmä, niin pääsee auto lämpimään autoon, niin tuntuu vaan jotenkin hyvältä, että tuo kahvakin on ihan jäässä. Kiitos. Niin, että kun pihalla on hirvittävä keli, niin tää autokin tuntuu vaan entistä mukavammalta, kun olet täällä suojassa. Joo, kyllä mä ymmärrän, että ei tää välttämättä ihan kaikkien houkuta tämmönen meininki, mutta kyllä mulla ainakin ollut ihan terettömän hieno reissu tähänkin asti, vaikka sama täällä. Kelit on ollut kyllä aika hurjat välilläkin. Mutta kun tulee varmaan kesällä heittyy vastaava reissu, niin pääsee vähän vertaa, että minkälaista se on. Että se, että vaikka niin kun oot kesällä ja on vaikka sitten helvetin kuuma, niin mä tiedän, se on taas vähän vaikeampi homma sitten, että no, en tiedä, että tällä hetkellä jos pihalla olisi 25 asteen lämmintä tyynimeri ja lokit laulaisi, niin ei sekään mitenkään pahalta kuulosta, mutta omat haasteet aina on joka olosuhteessa. Että lämpöä meillä riittää ja virtaa tuossa vehkessä riittää hyvin, niin mikäs tässä ollessa. Mutta nyt ruvetaan kuule pihvien paistoon ja tehdään kunnon gourmet illallinen tälle iltaa sitten. Tänään sitten viimeisen tölkissä vietettävän yön kunniaksi vähän prameemmat sapuskat, eli tämmöset hienot naudan ulkofileepihvit. Sitten suolaa, pippuria, oita. Ja sitten on steakhouse frites, tommoset jotkut lankkuperona setit. Vääntään tuossa trangella kuule koko setti ja siinä vielä helinäkeijut tosta vielä ja sellaista. Tänään syödään oikein hyvin. Elikkäs, mitäs me tänään tehdään? Ruvetaan kuule kokkaa kunnon Uber gourmet eräruokasetit. Tai no, se on niin eräruokaa, mutta eräruoan valmistamiseen soveltuvilla välineillä tehdään pienissä tilassa hienoa ruokaa. Näin niin kuin. Sanasta sanaa. Näin sanasta sanaa. Ihan aikana varmaan voitaisiin vääntää noi perunat tosta noin, koska niissä kestää vähän kauemmin kypsyä. Pihvithän tulee medium miinukseksi noilla paksuksilla noin, sanoisinko, 1,5 minuuttia, 2 minuuttia per puoli. Yksi mikä vähän jännittää on se, että kun vaikka koe olevan jonkun tasoinen pihvin paistaja, niin tää trangia vähän semmonen hätäinen, että tää menee aika kuumaksi äkkiä. Ja sitten kun toi polti ei välttämättä koko tätä niin tasaisesti, niin se on vähän oma juttunsa, mutta siellä tulee semmoinen kuin tulee. Mitä tätä lokaren voita. Tommonen plaaka. Vähän vielä lisää tosta. Täällä on pihvin paistamiseen laittaa kunnolla sitten voita. Niin ehkä siitä jotenkin saadaan kikkaa. Kyllä aika täystä pannu. Hyppysellinen suolaa sinne. Chumpshell. Hyppysellinen, eikö se ole niin? Joo, kyllä. Thank you.
Oli tilattu ylilento. Jep. Kunnioittaa tätä tölkkihommaa. Nakataan ne tota tonne. Odottelemaan vuoroa. Ja sitten päästään tähän pihvin paistamiseen. Mä sammutan ton vähäksi aikaa. Niin tässä vaiheessa ei missään nimessä suolaa. Suolaa ei saa pistää paistovaiheessa, koska se imee sitä mehukkuutta siitä. Suola pistetään vasta, kun se on vetäytynyt, niin kun ruvetaan syömään, niin siinä vaiheessa pistetään suola. Pippuria voi tässä vaiheessa... Oi vittu. Ajasti. Joku sekuntia. Päästään sun pihvi tuohon kuule näin tosta. Oikein oppisti lusikalla noin. Se on hyvän näköistä. Ei. Tälle puolelle kannalle. Tää hirveen kuumalla kyllä on. Mä vedän se parisen minuuttia pian tossa sitä. No, siinä ensimmäinen pihvi valmiina. En lupaa, että on medium miinus, mutta medium plussa korkeintaan. Se jätetään tuohon lepäämään noin ja sit nykästään tosta. Pikkusen lisää vuodet tuohon. Tuolta kammetan tuon päältä. No. Tavoitteeni. Joo, tää on hyvä. Tää on sit tämmönen medium plussa itse asiassa tämä. No sehän on ikkeen pätevä paketti. Joo. Tulleen noin. Sille, mikä tekee semmosen pikantin semmosen mukavan flavorin siihen, niin tää tämmöstä rasvaa tosta pikkusen tohon päälle. Ai että. Sitä voi pippuri, pihvi, mehua, niin aivan hyvä, kun pöydällä pikkusen kanssa. Jäi kun syömään. On kyllä ihan viimeisen päälle setit kyllä. Tommonen medium rare naudan pihvi ja lankku perunat siihen. Ja ei se hirveesti muuta kaipaa. Hyvää olutta vaan siinä ja mukava tunnelma. Ulkona on hirveen myräkkä. Onko toista oltava? Nyt juo muutama Norjasta ostu ylihintainen olut tässä näin ja nautitaan viimeisestä illassa Norjan puolella ja huomenna sitten herätään, joskus kun herätään ja ajellaan sitten Suomen puolelle ja ollaan vielä yksi väliyö varmaan tuossa Kolaarissa yhden tuttavan luona ja siitä sitten Jyväskylään, näin oli nyt pläni. Eli kyllähän me täällä ollaan nyt aikaa vietetty, me tultiin ollaan 5 yötä täällä oltu sitten tämän yön jälkeen. Joo. Onhan siinä jo nähnyt. Aika mennyt kyllä hiton nopeasti, ollut kyllä ihan kaikki maailman olosuhteet. Sumua on aina, mikä harmittaa. Tuo lumi siellä ei ole paha. Se on ihan kiva, että on lunta ja tykkää ajan lumella tällä vehkellä. Mutta sitten hirveä sumu ja huono näkyvyys on aina vähän harmi, kun tässä on aika hienot maisemat, niin nyt ei vaan nähdä. Mutta tulemme uudestaan tänne kyllä, että ei nähdä kerralla kaikkea. On, ja tuohon nukkumiseen liittyen vielä, niin mistä itsekin tätä niin yllätyä älyttömästi, niin ei ollut yhtäkään semmoista yötä, milloin olisi ollut semmoista pelkkää koiraunta. Mm. Taikka, että olisi niinku heräillyt monta kertaa yöaikana. Mutta siinä mielessä ihan älyttömän hyvin kyllä saanut nukuttua. Kyllä. Meilläkin tosiaan tuo lämmin ei ole siis päällä yöllä. Nukutaan ihan, siis täällä on aamulla +2 tässä autossa. Voi olla ehkä jopa pikku pakkanenkin, jos on ollut oikein kylmä yö. Niin hyvät makuupussit vaan, niin oikein hyvin pärjännyt niille. Niin ei voisi sitä lämmintä pitää yö ylikin päällä, sit kun saa vähän paremmat akuut tähän näin. Niin ei se mikään ongelma olisi, mutta niin turhaa sitten pitää päällä, kun tuossa tarkenee oikein hyvin ja kiva siinä alun nukkua. Sellaista, mutta ei mitään, myötässä viitellään vielä iltaa ja mennään nukkumaan jossain vaiheessa ja aamulla herätään sitten pirtenä ja ajellaan sitten Suomen puolelle. Eihän reissu vielä ohi kuitenkaan, vaikka Suomeen mennään, kyllä tässä on vielä kotimatkaa semmonen 1000. Mitä täältä on himaa? 1200 ehkä. 1200 kilsää vielä kotiin, että kyllä tässä vielä niinku seikkailua vielä on jäljellä aika paljon.